The parents are not accepting the situation of having a deaf child. I think about what if it was my son? How can I communicate with them? Parents have to make sure that their children have to be enrolled and make sure they attend to school. So that's what is happening. And what I can say to the police is weak somehow and somewhere. Is not very open about special education. There is where the police is weak. If we go to the special education as a matter of discussion, I can say most of the people are not aware what special education means. Especially if you go to the villages, they are not aware. Who are very aware are those who went to schools. But for most of the parents and the society at large, they know nothing about special education. And that's why some of the children are being hidden by their parents. That I don't have a child with that problem, but he is there or she is there, because they know nothing about that. It will take time. It will take time, but still the problem exists. Yeah. First of all, acceptability within the family. To being accepted and being taken as a fully member of the family is somehow a problem. So sometimes they face difficulties even to express themselves, what they want. So it becomes like they're living in a background where they're alone without expressing any information. The other issues is the community. Some community do the violence, do violate them. Like they're being abused gender-wise. Some of them, they pass through the gender violence and it's hinder even their growth because they cannot express it either in the court nor in the family. Because the family, if it's a family member who abused the deaf person, then they take it as a family situation. And if it's the community who abused the child, the deaf person, then when you take it to the court, they cannot express it. Even if there is significant medical investigation, but still they cannot get the information. So it ends up like no any continuation. So it affects the person psychologically and even deteriorate him in their growth. The other issue is the parents accepting a child who is a deaf in his or her family. It becomes a problem. They relate having a deaf child, it's a witchcraft situation or a curse within the family. And on top of that, it ends up that the child sometimes goes to become a mental illness. So you can find a deaf child, but also you can find a deaf child who is also mental illness because of the RAN community. The deaf challenges are quite many. For those who are in rural areas and villages, they're hidden. And the parents don't agree or believe that the deaf students can also go to school. So when they see that they cannot talk or communicate, they are put aside.
So I think it's very important for the parents to get awareness that even the child who is deaf in villages, if they get education, little by little they can change and they can understand things. And education is very important. Okay. As I said from the beginning, we have the total number of 219 deaf students. And this deaf, the time when they are joining at Patandi, the first challenges that the teachers met, those deaf students come from different schools in Tanzania. So now, when they come to Patandi, first of all, we recognize that they have different sign language. Buguruni sign language, Meru sign language, the other. So when they come to Patandi, the teacher have a big task to put them in Tanzanian sign language. We use clubs to teach them on how to know sign language. Also, the challenges the deaf meet, because we don't have interpreters, they are facing challenges on getting what the teacher's teaching. So we need resources like laptops, projectors, because the deaf students learn by seeing. Yeah. Opettajuus on ollut mulle aina se perustarkoitus. Se on tavallaan, mulla on ollut sellainen sisäinen tarkoitus tälle elämälle. Ja mä sitä tarkoitusta, mikä minulla on sisällä, niin pystyy parhaiten toteuttamaan niin kuin opettajan ammatissa. Ja erityisopettajana erityisesti. Ei mun elämä ollut silloin nuorena, se ei ollut se ei mennyt ihan niin kuin Strömsössä kaikilta osin. Ja koulupolkukin oli aika hankala monilta osin aikanaan. Ja mulla oli se jollain tavalla se sisäinen ymmärrys sellaiselta vähän niin kuin omakohtaisten kokemusten kautta se, että minkälaista on olla se erilainen oppija. Ja kun mulla oli tavallaan se ymmärrys olemassa sisäisesti, niin mulla oli jotenkin sellainen ymmärrys siitä, että mun täytyy tehdä sitä työtä, johonka mulle on annettu tavallaan sen sisäinen ymmärrys ja osaaminen. Mulla oli erittäin onnellinen lapsuus, vaikka isä kuolikin. Ja mä sain käydä sellaista koulua, jossa mä sain toteuttaa itseäni, ja meidän perheessä musiikki oli hirveän tärkeässä roolissa. Ja koska olin silloisessa Tapiolan yhteiskoulussa, niin oli mahdollisuus laulaa sekä Tapiolan kuorossa että soittaa orkestereissa ja näin edelleen. Ja musiikista tuli sitten mulle myöskin ensimmäinen elämänura. Musiikkiuran vaihtui sitten vähitellen tällaiseen opettajan koulutukseen, koska mä olin alkanut jo 80-luvulla käyttää musiikin opetuksessa apuna tietokonetta. Että oppilaat oppi säveltämään ja sovittamaan tietokoneen avulla. Niin se tie vei mut sitten Helsingin yliopistolle opettajakoulutukseen, jossa sitten opettajia koulutin, miten tietotekniikkaa voidaan hyödyntää opetuksessa. Vuonna 2010, kun me lähdettiin maailman ympäri matkalle vuoden lopussa, mä jäin eläkkeelle ja Eeva otti vuorotteluvapaa vuoden ja me tehtiin maailman ympäri matka siinä. Me oltiin haaveiltu siitä, että päästään Uuteen-Seelantiin sillä tavalla. Se maailman ympäri matkan viimeinen pätkä oli Afrikassa. Ja meillä oli sen maailman ympäri matkan aikana piintynyt tapa, että me käytiin aina koulussa ja pyhätössä, koska koulu ja pyhättö yhdessä on tavallaan sellainen syvä sukellus kansalliseen kulttuuriin. Ja siellä Tansaniassa tehtiin sama juttu. Arusassa pyydettiin Safia viemään meidät kouluun, sikäläiseen julkiseen kouluun. Me välteltiin yksityiskouluja, koska niissä on aina jotakin sellaisia erityistä. Ne julkiset koulut on parempi kuva kulttuurista. Ja kun siellä tavattiin sikäläinen rehtori, niin kun hänelle selvisi, että mä olen erityisopettaja ja Eeva on opettaja myöskin, niin hän vei meidät sinne kuurojen yksikköön, joka hänellä oli siinä sen yleisopetuksen yhteydessä 80 oppilaan kuurojen yksikkö.
me siellä saatiin haastella niiden opettajien kanssa ja kuulla myöskin niitä oppilaita jonkun verran. Eniten kyllä keskusteltiin opettajien kanssa siellä. Ja sen tapaamisen yhteydessä meille niin kun valkeni tavallaan se todellisuus, mikä näillä kuuroilla on siinä tansanialaisessa todellisuudessa. Ja me ymmärrettiin, ei me siitä asiasta millään tavalla keskusteltu, me ymmärrettiin jo pelkillä katseella sitä, että tälle muuten täytyy tehdä jotakin, tälle ihan oikeasti täytyy tehdä jotakin, koska tämä ei ole reilua. No me sitten kysyttiin rehtorilta, että mitä me voitaisiin tehdä tämän asian, että näiden kuurojen lasten hyväksi, niin rehtori sanoi, että ne on tasavertaisia tällaisessa IT-toimintaympäristössä. Silloin kun päästään tietokoneiden kanssa hääräämään, niin nämä kuurot on siinä asiassa ihan yhtä sukkelia ja osaavia oppivia kuin kuulevatkin. So Auntie and Ava came to Meru Primary School to the Learning Center. So they supported us with the laptops and learning equipment. So all the deaf students were happy about it and the project was good. So now the deaf students are continuing with the IT knowledge that they got from the Learning Center. It's very important in teaching because then it's easier to understand, okay? So ICT helps a lot for those who need employment, and it's something that can be shared with age, not regardless of the age. So Lukman, for example, and Yona, we have been taught, and now we have taught them, and they are also competent with ICT. Auntie and Eva have helped a lot the deaf community. They brought computers and projectors and cameras and different equipments here in Meru Deaf Unit in order to help the deaf students and the teachers, and also the dropouts. It helps these equipments assist in helping the students to understand in class different topics. Joo. Kun me alettiin laajentaa tätä, tai oikeastaan fokusoida meidän toimintoja toisen asteen koulutuksen kehittämiseen, siis sekä lukion että ammatillisen koulutuksen kehittämiseen, niin mukaan tuli nyt sitten tämän Themin lukion, jossa ne meidän Merun koulun oppilaat pääsääntöisesti jatkaa opintojaan, niin mukaan tuli myöskin Patandi Malum Secondary School, joka on uudehko, inklusiivinen koulu. Siellä on reilusti yli 500 oppilasta, joista 270 suunnilleen on kuuroa. No nyt sitten tämän uuden projektin myötä meillä on tarkoitus keskittyä aika lailla nimenomaan Patandiin, koska siellä tämä vammaisryhmä on kaikista suurin. Ja se tarkoittaa nyt sitä, että
jos puhutaan ensin tästä digiteknologiasta, eli sinne varustetaan tämmöiset luokat, läppäriluokka, joka saa energiansa aurinkopaneeleista. Sinne tulee tuommoinen valokuitu, internet. Se on sitten se tekninen puoli, mikä on erittäin tärkeää, että on tämä pedagoginen koulutus. Ja muun muassa se, että miten kohdataan erilainen oppija. Oli hän erilainen oppija sitten autisti tai kuuro tai mikä sitten onkaan. Sitten meillä on toisaalta siellä aikamoinen ohjelma, joka on suunnattu näille oppilaille. Iltapäiväkerhot, jotka pyörii päivittäin. Ja siellä on erilaisia ohjelmia oppilaille. Taas tietysti, että otetaan digiteknologia haltuun, mutta siellä tulee olemaan englannin kielen klubeja, siellä on viittomakielen klubeja. Ihan jo sen takia, että kun ne tulee eri puolilta Tansaniaa, niin heillä saattaa olla erilainen viittomakieli. Ja se pitää niin oppia se yhteinen viittomakieli, niin kutsuttu virallinen Tansanian viittomakieli. Hyvin tärkeänä osana siellä on meillä awareness raising, eli näiden vammaisten lasten ymmärrys siitä heidän oikeuksistaan, niin oikeuksistaan koulutukseen, niin oikeuksistaan osallistua yhteiskuntaan, mutta myös oikeus koskemattomuuteen, koska se seksuaalinen häirintä siellä tämmöisessä sisäoppilaitossa erityisesti, niin saattaa olla aika rankkaa. Ja heillä pitää olla ymmärrys ja tieto siitä, että heillä on oikeus siihen koskemattomuuteen. Ja tällä tavalla me yritetään opettaa heille myöskin tämmöistä yhteiskunnallista osallistuvuutta. Tehdään kampanjoita, somekampanjoita ja sitten ihan semmoisia tapahtumia, johon kutsutaan sitten näitä tärkeitä henkilöitä. I say thank you to FSC because they employed 3 interpreters and the students are enjoying. And for this year, I can say we can see the changes because regardless of the small number of the interpreters, but we have interpreters. Before we don't have, but now we have. So we are proud of it. And we are really thank you to FSC, and we would like to pray for them to get fund to employ more and more interpreters, so our deaf students to get what they are really needed to get at Patandi. Kuurous ihan samalla tavalla kuin oikeastaan mikä tahansa vammaisuus, niin erityisesti kun lähdetään kaupunkien ulkopuolelle näihin rural areas, mikä se on? Maaseutualueelle, niin silloin koulunkäyntiin tulee vielä lisähaasteita. Ja tässä, olikohan se vuonna 2016 vai 2017, meillä oli kuitenkin se ensimmäinen ulkoministeriön hanke jo loppunut, niin ystävämme kutsui käymään Gosvakissa, joka on tällainen kylä Maasai-alueella, ja katsomaan muun muassa sitä koulua. Antti kävi siellä muun muassa seurakunnassa pitämässä ihan saarnaa siitä, että vammaisten lasten oikeudesta käydä kouluun. Koska tilanne oli se, että Gosvakin koulussa oli reilu 300 oppilasta, mutta ei yhtään vammaista lasta. Ja kuitenkin tilastollisesti, jos me ajatellaan, niin siellä olisi pitänyt olla niitä vammaisia lapsia.
No miksi siellä ei ollut yhtään vammaista lasta? Niin kulttuuri on kovin erilainen. Vammaiset lapset ei nähdä ehkä, että olisi syytä heitä kouluttaa. Heillä on niin erilainen asema siinä. Yksi on se, että esimerkiksi vammaisten lasten yksi tärkeimpiä tehtäviä on hankkia päivittäin itselleen se ravinto. Ei voi käyttää aikaa siellä koulussa. No, meille syntyi sitten ajatus, että jos tarjottaisiin kouluruoka, niin nämä vammaisetkin lapset tulla sinne kouluun. Ja no ei tietysti voitu lähteä siitä, että me tarjotaan kouluruoka vain vammaisille, että se piti tarjota niille kaikille oppilaille. Ja me laskettiin, että sieltä tulisi ehkä 10, maks 20 vammaista lasta sinne Kosvakin kouluun. Ja niin tapahtuikin, että sinne tuli näitä vammaisia lapsia sitten kouluun, mutta siinä tapahtui myöskin sellainen, että näiden ei-vammaisten lasten määrä tuplaantui. Eli siellä oli tarvetta tälle kouluruokailulle muillakin kuin näillä vammaisilla. Ja kyllähän suomalaiset tajusivat tämän jo kauan sitten 1900-luvun alkupuolella, että nälkäinen vatsa ei opi. Ja meidän koulussa saatiin, vaikka se oli alun perin alussa kai puuroa ja soppaa, mutta niin se oli tuolla Kosvakissa, että papua ja maissia ja joskus silloin tällöin riisiä tarjottiin ja lapset oli onnellisia siitä ruoasta, mitä saivat. Ja sen meidän ruoka-apuprojekti kesti siellä pari vuotta ja sen jälkeen tämä yhteisö otti sen omaksensa ja siihen saatiin tämän Longidon alueen, johon Kosvakkin kuuluu, niin myöskin se kouluhallinto siihen mukaan. Ja he pyörittivät sitten kyläläisten kanssa tätä ruokaprojektia vielä jonkun vuoden, mutta sitten tuli kuivuus. Ja kuivuus tarkoitti maaseutualueilla sitä, että karjaa kuoli ja vanhemmille ei ollut enää varaa pistää edes sitä pientä summaa siihen kouluruokaan. Tällä hetkellä Kosvakin lapset, ikävä kyllä, on taas ilman ruokaa ja myöskin ilman vettä. No, viimeksi kun ollaan käyty Kosvakissa vähän reilu vuosi sitten, ja kun meille todellakin selvisi se, että edes vettä ei ole saatavilla, ja siellä kuitenkin ne oppilaat, jotka aloitti sitten koulun tämän ruokaprojektin myötä, niin ne ovat edelleen siellä. Eli siellä on yli 700 oppilasta nyt siinä koulussa. Opettajia on 9 ja sitten siellä on 2 vapaaehtoista, että aika isot luokat on. Ja kyllä nyt sitten tuli sellainen ajatus, että meidän täytyy tehdä jotain semmoista, löytää semmoinen pysyvä ratkaisu sinne Kosvakkiin. Ja me ollaan ajateltu sellaista mahdollisuutta, että sinne saisi semmoisen aurinkoenergialla toimivan pumpun. Siellä nimittäin on pohjavettä, on tsekattu se, että saataisiin sinne se vesi sinne koululle, joka tuottaisi riittävästi vettä, jotta siellä voitaisiin myöskin harrastaa viljelyä, niin että saataisiin sieltä koulun omalta pihalta kestävää viljelymenetelmin tuotettuja papuja ja maissia ja tällaista. Ja sitten se vesi mahdollistaisi myös sen, että sinne voitaisiin rakentaa saniteettitilat, koska nythän tytöiltä jää se 1 viikko kuukaudessa melkein, ettei ne voi tulla kouluun, kun on kuukautiset. Et jos on paikka, jossa voi huolehtia hygienistä, niin silloin he voisivat tulla silloinkin kouluun. Ja sitten vielä, jos se veden tuotto on riittävä, niin sitä vettä voidaan myydä siellä alempana olevalle kylälle. Ja samalla saada sitten tuottoja, joilla ylläpidetään sitä pumppua. Tietysti sitten kun saisi nämä perusasiat siellä kuntoon, niin me voitaisiin jatkaa jo siellä aikaisemmin aloitettua opettajien koulutusta.
tai oikeastaan te olette kokenut tässä kysymyksenä niin auttamisen tarvetta juuri niin kuin vaikka kuuroja tai vammaisia lapsia kohtaan? Meidän työ Afrikassa ei ole varsinaisesti auttaminen. Mä en koe sitä sillä, että me ollaan auttamassa. Toki se on sitä, koska se mitä me ollaan tehty, se on auttanut heitä niin kuin kehittämään sitä omaa asemaansa niin kuin henkilöinä yhteiskunnassa, niitä kuuroja, mutta enempikin mä oon kokenut sen niin kuin mahdollisuuden toteuttaa sitä, mikä minä ihmisenä olen, mikä on tavallaan mun niin kuin humaanina henkilönä, mikä on mun tehtävä. Se on tavallaan, mä elän elämää, joka pitää sisällään tällaisia asioita. Se tekee mun omasta elämästä hyvää elämää.